Dori, nyt te on hapankala eli Surströmmin käsittelyssä. Käväsi äskenkin pääsemässä Ruotsista sen, kun aloin uhoaan tuolla netissä, että ei nää voi niin kauhean pahalle maistua, niin ei muuta kuin aletaanhan aukoa. Hyytä mä pierästä, mä pönttä. Se haisee ihan. Se haisee tosi pahalle. Se on pierulle. Sehän se aivan paukulle. Aivan samalla niin kuin Kemissä menet sen paperitehtaan ohi. No, ei mut tarvi haistaa lähempää, kun se haisee. Haju on ainakin aivan hirveä. Ei voi muuta sanoa. Haluatko tulla haistaa? Vähän kaadan vettä tätä. Haista sitä vettä. Oota niin. Tää haju ei ainakaan lupaa kauhean hyvä. Tosi niinku väkevä. Miltä se haisee? Häh? Semmoselle paskalle. No aivan niinku suoraan sanottuna sille itsellesi. Nyt muuten löytyy aika paha. Tämä on aivan tämmöstä... Sormiinko sä se? No, miten muuten? No haarukalla. Häh? Täällä on suolet ja kaikki. Suolet? Niin. Hyi, vii. Tää on aivan... Älä naura! Hyi, vii. Mikä on haju, se leviää tänne? Miten tätä syö, kun tää on aivan ruotoja täynnä. Hyvä. Anna jotakin purkkaa! Anna purkkaa! Anna! Mä maistuu aivan kaluusuus. Äkkiä jotain. Mä annan sulle pusua. Aivan kauhea kamaa. Kyllä tuo on niinku ihan täyttä totta, että ei ole mikään myytti. Tuo on aivan hyvin helppo. Nyt.